Nyt meillä on testissä tuliset nuudelit. Joo, ja tervetuloa tähän YouTube-videoon pitkästä aikaa. Ja kun mehän oltiin shoppailemassa, ja ne oli 50 senttiä normaalissa. Ja nyt mä päättelin niin maistaa näitä marjalingoa. Joten nyt ei kun mennä maistamaan. Okei, mä laitan tämän hetkeksi pausille. No niin, nyt me tehtiin se. Ja tää on niinku täällä näin. Okei, Oota. Okei. Ei kun älä. Maistetaan samaan aikaan. Ei vielä. Mä en saa. Mä en halua hirveän isoa. Okei. No, ei kun oota. Mitä mä niinku teen? Okei. Kahden vaan. Haha! Mä näen. Ne ei ollut edes niin tulisia. No eikä. Tai niinku, mähän otin vaikka kuinka paljon. Tai niinku, kyllä se vähän polttaa kieleen, mutta se on marjalilla. Tää ei oo tulista hirveästi. Mut kyllä tää aika tulistaan. Et tähän kyllä tarvii niinku maitoa. Mutta ei tää mitään maailman tulista oo. Ja mitä Broidi tekee siinä, kun ei tarvitse tehdä noin. Mutta tää ei ole niin tulista. Kattokaa. Ihan perusia. Ilpe, maista säkin. Mikä Broidilla on? Maista. Hei. Noniin. Tää on niinku täällä kattilasta. Mä syödään tää niinku kattilasta. Nyt mun kurkku kyllä alkaa polttaa. Oikeesti. Helena, kato nyt kun valo pitkin. Mut eiks tää oo terveellistä? Hei. Mulla tulee. Kyllä tää oikeesti on tulista. Näähän oli 50 senttiä. Oikeesti. Apua. Oksenna nyt vielä siihen. Me näytetään jotakin kiinalaisilta, jotka maistelee jotakin. On ihan punainen. Miksi mä maistan jotenkin ehkä samppaan? Niinku. Mä laitan sinne vähän fairia. Ota mun naamaa. Kato mun huulia. Mitä mun leuassakin on sitä? Haastet, meidän pitää syödä nää kaikki. Haaste sitten, että sä siivoat tän pöydät. Meillä on YouTube-video näissä näin. Okei, nyt mun kielen kyllä polttaa. Apua. Mun ikäni jotenkin sattoo. Ja mun kurkku ja mun huuli. Tilatkaa kanava. Ja tää on mun uusi käyttäjä, koska mä en tiedä mun vanhaa käyttäjää. Niin, tämä on sama ihminen. Tai no siis me. Joo, menkää tilaa meidän kanava. Sä tuulasit nää. Apua, Mariel. Mariel, mä oksennan. Hei, nyt sitten. Apua. Mariel. Me vedettiin koko maidopurkki. Apua.
Okei, mun kielen oikeesti. Mitä tehdään, jos maito loppuu? Kuollaan. Okei. Mun kieli. Sori, tästä video mun huuliin sattuu. Okei. Okei, Mariel, mua itkettää vähän. Mä en pysty vetämään. Näittekö te, kun mä vaan tiputin sen tonne noin? Maidot loppu. No ei loppu. Nyt loppu. Oikeesti? Joo, loppu. Okei, mun on pakko säästää. Okei. Mä oon tulisen ystävä, mutta tää on ihan sairaan tulista. Olikohan tää jollu? Mun hampaat on ihan oranssit. Cheddar. Mä rupeen itkemään. Me oltiin mäkissä. Kato, toi on sit ja tulista. Mä vedän tänne. Pitäisikö vetää toi, missä on toi? Joo. En mä pysty. Oota. Nyt mieti jäätelöä. Ei auta mitään. Ei auta. Ei oo enää pahaa. Tää ei oo enää pahaa. Tää on hyvää. Testiin. Ei oo tulista. Äsken oli, mutta ei enää. Mä oon niinku kuoleman apua niin mäkin. Kato mikä tonne meni yhtäkkiä. Vielä joku päivä myrkytetään itsemme. Me tehdään näitä videoita enemmän. Eikö sä aina jotenkin auttaa? Ja siksi että kaikki meidän luokkalaiset näkee nää. Jos ne löytää tämän käyttäjän. Oikeesti. Musta tuntuu, että mä kuolen. Kato, mun huuliin tuli haava. Kato mun huulia. Mariel, nyt mä kuolen. Mariel. Ei mäkin kuole. Mulla loppuu maidot. Hei! Jos se loppu, mä en pysty vetämään tätä. Ei täälläkään. Nää on ihan tyhjä. Meillä on vedetty nää 2 täältä näin. Siellä enää maitoa. Ei. Ei kun mä oikeesti enää tarviin. Siellä on vaan jogurttia. Mitä? Ota jogurttia ainakin. Ehkä. Elena. On vielä 3. Älä käytä sitä loppuun. Tai kyllä. Täällä on 2. Ota se 1 tähän. Okei, tää video oli tässä. Me koitetaan nyt syödä nää tässä näin. Moro. Tehdäänkö me part 2? Vai mitä meidän jälkeen tehdä part 2, kun me tietää, että me ollaan maistettu tätä jo. Meidän piti syödä se loppuun. No nyt me syödään tää. Mariel, oikeesti mun kieli kuolee. Mitä nuo pennut tekee tuolla? Mitä te teette? Huudan noille. Siis todellakin ukrainalaisia randomet tyyppejä. Hei, ei enää polta. Polttaa huulia, kun polttaa huulia. Hei, tää video kohta loppuu. Sorry. Me tehdään TikTokin kautta tää video, koska me ei pystytä paussata sitä toista. Mä en pysty. Nyt tää video loppuu. Moi moi!